Tähän loppuu vielä hiukan kevennystä vauhdikkaasta mäkiautokisasta. Hyvää illanjatkoa teille kaikille ja näkemiin! Mäkiautokisat kuuluivat aikanaan olennaisena osana eläintarhan ajoihin. Sen jälkeenkin on toki mäkiautokisoja järjestetty eri puolilla Suomea. Lahdessa oli huikea tapahtuma, joka veti paikalle 2000 katsojaa, ja nykypäivän autot kiinnostivat samalla tavalla kuin entisaikoina. 800 metriä pitkälle radalle startattiin kuten ennen vanhaan pareittain. Reitti lähti Radiomäeltä ja kulki Harjukadun ja Sibeliuskadun kautta maaliin Paasikiven aukioon. Yritysten muodostamat tiimit olivat panostaneet kalustoon paljon, ja ammattikuskeja edusti Sanna Pinola. Mutta tässä eivät Pinolan ajotaidotkaan auttaneet, kun Karjalan joukkue vei voiton. On. Se Alex. Heippa. Mietitään vähän sen turvallisuuden puitteissa, niin silloin ilman muuta semmoinen... Pahimmat kontaktit syntyy. Ja nyt sieltä tullaan. Ja todella tiukka kilpailuhan tämä on. Sanna Pinola tulee ensimmäisenä kuitenkin, mutta todella kovaa tulee myöskin siinä perässä. Eikä sitä muuten ajanutkaan Sanna Pinola tuota autoa. Nähtävästi siellä talli taktikoi ja luottaa, että kakkoskuljettaja nyt sieltä tulee todellakin. Eikä ole ollenkaan niin kuin mulle sanottiin tai oletin, vaan täällä tulee tiehallinauto ja sitä vastaan ajaa Konsta, josta varikolla niin puhuttiin, että se olisi voittaja-auto tänään, mutta näin se jää tässä valitettavasti toiseksi ja näin putoaa viimeistä. Näin ollen siinä kävi vähän köpelösti, mutta onneksi tallilla on vara-auto. On tärkeä merkitys antioksidanttina eli hapettumisen esteen kudoksissa. Ottaa mittaa tästä Formula radoilla loistavasti menestyneestä kuljettajasta. Näin on ensimmäinen pitkän tauon jälkeen mäkiautokilpailu saatu päätökseen. Kilpailujohtaja Jarmo Kujanpää, pitkä vuoden rupeama on nyt tässä vaiheessa ja hyvältä tuntuu varmasti.